Joo, kuule Esa, tuu tosiaan peremmälle ja istu tuossa. Mä oon hankkinut sulle tollasen kuntotuolin oikein. Sitä Jaha. Voi polkea ja pysyt hyvässä kunnossa tulevaisuutta ajatellen. Seppo Kalevi, niin mistä tässä nyt on oikein kysymys? Että kun vähän kuulosti vähän oudolta tää homma. Anteeksi, tulin ehkä potkut sulle antaneeksi silloin viimeis, kun pamautit sen Tiinan kanssa kimppaan. No, se siitä, paska riittää, hän on naisia. Mutta sellainen asia, että meille, niin muodoin sinulle kuin minullekin, tarjotaan nytten Italiasta töitä. Minä saan eilen sellaisen distanssipuhelun sieltä päästä, että annoin ymmärtää, että meidän kannattaa ainakin kuunnella mitä asiaa. Seppo, tuo kuulostaa kyllä nyt niin pahalta skeidalta, että mä tajan lähteä kyllä tästä kävelemään. No, älä. Buongiorno. Siis. Päällykäinen? On. Tässä on. Esa. Ilona Frutti. Seppo Kalevi vaan, hei, istuu alas, on hyvä nyt vaan. Munkkia löytyy kolmella reijällä, on pikkupullaa, bagelssia, täysmaitoa, keskiolutta ja kylmää kahvia. Mitä saa olla? Ei kiitos, ei. Ottaako Esa? No minä voin. Esa vaan tuo munkkiallergia, hän ei nyt siitä niin muodoin piittaa. Joo, mennään suoraan asiaan. Minä olen Kimi Räikkösen agentti. Ja Päällykäisen maine on kiirinyt Ferrarin talliin asti ja itse Kimi Räikkönen haluaa teidät päämekanikokseen. Siis hetkinen. Vähän uskomaton juttu. Esa koittaa sitä tuossa nyt hämmästykseltään toitottaa, että meillähän käy täällä viikoittain Panistadrullia, Hamiltonia. Niin poin, ne käy kosimassa Esaa töihin. Että tilannehan on oikeasti tämä. Mitäs tämä Päällykäinen kuulostaa? Kyllähän tämä nyt kuulostaa ihan hyvältä, mutta en tiedä, kun se Tiina on kotona mulla ja lasta haaveillaan ja tämmöistä. Esa koittaa sitä toitottaa, että kyllähän tuo aika köyhältä ja surkealta kuulostaa tuollainen kysymys. Meihin nähden niin, että kun ei rahasta olla puhuttu vielä yhtään mitään, että siinä pitäisi saada talouspuoli ensin kuntoon. Ja toinen juttu on ehdottomasti kakkosan Amperty on se, että hän tarvii kunnon managerin, jos jonkun. No ilman muuta sehän on ihan itsestäänselvä asia. Kunnon manageri ilman muuta. Onko teillä itsellä joku mielessä? En mä kato tiedä niistä managereista mitään. Että joku Roosberg tai joku, tai en minä tiedä. Esa koittaa sitä tuossa niin muodoin sanoa, että kyllähän se tässä tuolissa se manageriehdokas istuisi jossakin. Pitkäaikaisen työsuhteemme perusteella voidaan jo väittää, että kyllä se minä tulen olemaan. Mamma mia. Se on hyvä pizza. Räikkönen sieltä.